Seijan pitäisi olla presidentin armeija, mutta näin ei ole, vaan se on itsenäinen toimija. Lain mukaan se on presidentin alaisuudessa, mutta todellisuudessa niin nehän tekee mitä niitä lystää. Yhdysvalloissa esimerkiksi niin se ei edusta Yhdysvaltoja ollenkaan. Siis kaikki tiedustelupalvelut on pohjimmiltaan rikollisjärjestöjä. Tänä päivänä käytännössä katsoen melkein kaikki asiat on meidän silmien edessä. Meille näytetään ne kaikki ja silti me ei ymmärretä, mitä tässä on tapahtumassa. Kun meidän media ja viralliset lähteet ne kiistää ne samat asiat, mitkä kerrotaan meille avoimesti, niin on se aika outo. Väittäisin, että jokainen ihminen ajattelee, että muuhan ei sitten pysty manipuloimaan, mutta todellisuudessa kun on tutkittu erinäköisiä menetelmiä, niin suurin osa meistä, 90% ihmisistä menee täydellisesti halpaan ja alkaa niin kuin ikään kuin toistaa valheita totuutena. Ja noin 30% ihmisistä on semmoisia, jotka niin kuin käytännössä täysin hypnotisoitavissa vain sillä, että annetaan piiloviestejä ja toistetaan niitä. Ja sitten ne ihmiset alkaa käyttäytyä niiden viestien perustella ilman, että ne edes ymmärtää sitä. Kaikki tämmöiset käsitteet, esimerkiksi niin kuin ryhmäajattelu, se on todella vahva, on se, että se, mitä valtaosa ihmisistä on mieltä, niin loput suurin piirtein haluaa olla samaa mieltä, vaikka ne ei olisikaan, koska ne haluaa ikään kuin olla vaan mukana. Ja tämä on pelottavaa, miten helposti meitä massana niin kuin joudutaan harhaan. Tervetuloa podcastiini, nimeni on Mikko Kemppi ja tämän podcastin koko idea on ollut päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin. Ja nyt avaan sinulle ovet päästä sukeltamaan vieläkin syvemmälle monien vieraiden mieliin. Tue podcastia liittymällä uuteen sisäpiiriyhteisöön ja videoalustaan. Sisäpiiristä löytyy bonusmateriaaleja ja jaksoja, joita pääset heti liittyessäsi katsomaan. Sisäpiiriin kuuluu oma Telegram-chat ja paljon muuta. Linkki löytyy alapuolelta. Tervetuloa mukaan. Aloitetaan. Podcastissa uudelleen vieraana Aleksanteri Jalo ja Tuomas Viren. Oikein paljon tervetuloa mukaan jälleen kerran. Kiitos ja morjes. Kiitos. Joo, mennään suoraan asiaan. Teillä on tulossa jäävuori, uusi seminaari lauantaina 1.10.2022 ja sunnuntaina 2.10.2022. Ja aiheena kätketty valta. Mä voisin luotella vähän täältä, mitä kaikkea täällä on. Ihan alkuun lähtee 1900-luvun kulisseista noussut maailmanhallitus, sitten tulee aiheena Venetsian peto paljastuu, Titanic ja Elidin jäävuori, Venetsian peto valtaa Englannin, WEFin nuoret johtajat ja Klaus Schwabin globaalipolitiikkojen ohjailu, diabolisen magiikan nousu ja sitten paneelikeskustelu vielä sen jälkeen. Näyttää mielenkiintoiselta ohjelmalta, mutta ihan alkuun voisin kysyä, että kätketty valta. Mitä te sillä meinaatte? Meinaatte, että valta olisi jotenkin kätketty? No joo. Tämä on sellainen asia, mikä on askarruttanut mua todella kauan, koska mä oon ajatellut aina tätä silleen, että kun, jos on itse tietoinen, niin sä huomaat, että sä käyttäydyt tietyissä tilanteissa tietyllä tavalla. Ja mä en tiedä, pystyt sä aina olemaan täysin rehellinen, että voiko sulla olla henkilökohtainen agenda jonkun asian saavuttamiseksi. Ja pelkästään se, että mä pystyn ajattelemaan, vaikka mulla ei sitä olisi, mutta mä pystyn pyörittelemään tällaista ajatusta, niin sitähän ei tarvitse muuta kuin skaalata hieman suuremmaksi, mikä tarkoittaa sitä, että missä tahansa instituutiossa pystyy olemaan tällainen ajateltu agenda, mikä ei näy, mutta millä pyritään tekemään jotakin. Ja kyllähän se nyt sitten, kun on tutkinut yhtä sun toista, niin on tullut täysin selväksi, että me ei missään vaiheessa olla eletty sellaisessa maailmassa, missä sellaista agendaa ei olisi ollut, joka ei näkyisi. Että kyllä mä kätketyllä vallalla, niin mä näen sen puhtaasti ja ymmärrän sen aika puhtaasti ohjailuna ja ei välttämättä suuren yleisön hyväksi. Niin, että kuka tai mitkä tahot tai mikä tässä maailmassa petelee naruista, niin sehän on se kysymys, että onko se meidän näkyvä. Eihän me esimerkiksi Suomessa tiedetä, että miten paljon niin kuin suomalaiset päättäjät itse päättää asioista vai päätetäänkö niistä jo EU:ssa vai kuka johtaa EU:ta, kuka niin kuin ikään kuin toimii siellä taustalla. Sehän on niin kuin, siis on paljon julkisia, siis paljon puhuttu vaikka Bilderbergeistä, että miten he vaikuttaa niin kuin yhteiskunnan toimintaan ja onko sieltä taustalla, koska Bilderberg on kuitenkin aika nuori organisaatio, niin mikä heihin vaikuttaa,
ja niin edespäin. Tämähän on siis todella monimutkainen kysymys. Ja sen takia se on kätketty, koska se ei voi sitä ei niin kuin esitetä julkisesti, että tässä ja tässä paikassa tai tämä ihminen tekee päätökset. Ja sitä me yritetään selvittää sitten, että mistä kaikesta tämä koostuu. Joo, tässä aloitatte, mä mietin, että te tulette ehkä vähän jotain tiiseriä tästä tulevasta seminaarista varmaan antaa, mutta te lähdette, niin kuin, lähdette 1900-luvusta. Onko tämä niin kuin historiallisesti, miettikö te tässä ensimmäisen päivän aikana eteenpäin, vai jos tätä arvotusta tai tätä kätkettyä valtaa pitäisi alkaa tutkia jostain, niin Tomas, mistä sä sitä alkaisit tutkimaan? No, mä uskon, että mä puhun ensimmäisessä luennossa, niin mä aloitan tuosta 1900-luvusta. Kaikuu mun aika pahasti tuolta taas Aleksilta taustalta tuo jäänyt. Mutta joka tapauksessa, niin mä olen siinä välissä. Mä uskon, että Aleks tuolta historiasta alkaen vallan eri muotoja, eri keinoja, eri ajoissa, lokaatioita, missä sitä on ollut. Mutta mua kiehtoi just tämä, että miten niin kun me rakennettiin sitä yhteiskuntaa, missä tällä hetkellä ollaan, että mistä se on peräisin nyt niin kuin historiallisena aikana, niin, tai sanotaan, että nykyaikana. Niin toi 1900-luvun alku oli hyvä lähtökohta sille, koska siitä löytyy suhteellisen hyvin dokumentaatiota, että miten suurvallat, esimerkiksi Amerikka nousi, minkälaisia suunnitelmia heillä oli, kuinka suuret säätiöt ja yhdistykset, yhtiöt pyrki ajamaan tiettyjä agendoja piilossa, millä muokattiin ihmisten mielipiteitä, muokattiin jopa koulutusta, koulutusjärjestelmiä sen takia. Itse asiassa ei oikein tiedä, että minkä takia, mutta niin kuin valtahan on aina yksi tällainen tavoiteltava asia, että saatiin ihmisistä niin sanotusti oikein ajattelevia ja poistettiin ehkä jokseenkin kiusallisiakin asioita historian koulutuksesta. Anna joku esimerkki. Onko sulla joku esimerkki antaa, minkälainen niin kuin tulee mieleen? No siis Jenkkien, itse asiassa tämä on tosi mielenkiintoinen asia, että Jenkkien historian koulutusta muutettiin silleen, että otettiin Guggenheim Foundationin yhteys, joka oli tällainen stipendia jakava säätiö ja on edelleenkin. Ja heidän kautta löydettiin 20 pätevää historian opettajaa tai historian opettajaksi valmistuvaa, joista itse asiassa tuli sitten tällaisen American Historical Associationin ydinpoppoa. Ja sitten muutettiin pikkuhiljaa sitä, että ei välttämättä kerrottu enää Amerikan historian opetuksesta sitä, mitä oli oltu, vaan pyrittiin enemmänkin asettamaan jonkinnäköisiä ajatuksia siitä, että mitä halutaan olla, mitä meistä pitäisi tulla. Että se historian opetus muuttui radikaalimmin sillä tavalla, että ei katsottu enää niin paljon historiaa, vaan haluttiin painottaa sitä, että mitä me halutaan, että meistä tulee. Ja silloin tietysti pystytään ajamaan ihmisiä tiettyyn suuntaan. Omalta osaltaan mä voin sanoa, että siis kun mä aloitan Venetsiasta osittain sen takia, että meidän aikaisemmassa salattu historiaseminaarissa, niin mä puhuin jo tästä niin kuin ikään kuin tämän vallan historiasta, joka on siis 5000 vuotta vanha, vähintään siis. Ja päädyin sitten Venetsiaan, mutta silloin se oli niin kuin vähän toinen fokus siinä, mutta nyt mä keskityn siihen, että miten niin kuin venetsialaiset käytti sitä valtaa. Ja se on erittäin hyvin dokumentoitu, koska venetsialaiset kirjas kaiken diplomaattiposti, mitä heillä oli, niin ylös. Ja siellä on niin kuin dokumentoitu ihan, niin kuin, ihan yksityiskohtaisesti, mitä he on tehnyt. Ja se on niin kuin, kun se on riittävän kaukana se historia, niin siitä ei tarvitse ikään kuin enää, siinä ei ole enää semmoista, kun tänä päivänä, jos samoista asioista puhuisi, niin olisi heti salaliittoteoria ja niistä ei kirjoittaa, sen yritettäisiin painaa alas, mutta kun se on niin kuin sen verran vanha historiaa, niin se on ikään kuin jo vapaata riistaa niin sanotusti. Ja sieltä selviää siis ihan käsittämättömiä rakenteita, mitä venetsialaiset teki, siis miten ne
ne tota niin miten venetsalainen diplomaattikunta siis soluttautui niin kuin kuningashuoneisiin ja miten ne niin manipuloi uskontojen synnyn, miten ne manipuloi tieteen, jonka kaikkihan nämä vaikuttaa meidän päiviin asti. Ja ihan siis nimitasolla, kuka teki, mitä teki, ketä lahjoitti, millä lahjoittiin ja miten kiristettiin, kuka murhattiin, kuka murhasi. Siis se on ihan käsittämätön, miten niin kuin yksityiskohtaisesti me tiedetään. Tänä päivänä se olisi täysin mahdotonta, niin kuin, että voitaisiin julkisesti keskustella vaikka siitä, että kuka murhasi kenelin vaikka. Mutta jos puhutaan, että kuka murhasi joku kuninkaan 1500-luvulla, niin se ei olekaan enää niin herkkä aihe tänä päivänä. Ja siitä, kun lähtee tarkastelemaan sitä asiaa niin, että eihän se ole kadonnut mihinkään se valta, joka siellä taustalla on, koska ei ketään ei tuomittu, ketään ei ole, niin kuin, sitä ei ole ketään, että mitään tahoa ei ole kukistettu. Ja vapaaehtoisestihan vallasta ei luovuta, joten sen on täytynyt jatkua. Ja sitten kun se muistuttaa niin paljon niitä asioita, mitä tänä päivänä tapahtuu, että se ei voi olla ihan sattumaa. Tämä on niin kuin se oikeastaan mun sanoma, mun luennos. Me toki sitten siinä etenen niin kuin tähän päivään saakka, että miten se tänä päivänä ne rakenteet näkyy. Okei, tosi mielenkiintoista. Sanoit tuossa ja mainitsit, että näitä tätä dokumentaatiota löytyy niin kuin diplomaattidokumenteista, niin osaatko sanoa, niin kuin, että minkälaista dokumenteista esimerkiksi paljastuisi tai pystyisi varmasti sanomaan, että kuka murhasi vaikka jonkun kuninkaan, tai minkälaisiin dokumentteihin niin kuin nämä eri, vai onko niitä erilaisia dokumentteja, tai millä tavalla ne oli silloin siihen? Että... Joo, siis erilaisia on, ei ne kaikki ole tietenkään venetsialaisia dokumentteja pelkästään, mutta kun ne historian, siis meillä on nyt ollut siis satoja vuosia aikaa ikään kuin kerätä sitä, ja sille informaatiolle on ollut satoja vuosia aikaa tulla esiin. Ja niin pieniä palasia on tässä niin kuin ajan saatossa tullut esiin, niitä on kirjattu kirjoihin ja niin edespäin. Ja nyt kun meillä on siis internet käytössä, missä se kaikki tieto on haettavissa, jos siihen niin kuin suhtautuu objektiivisesti ja yhdistää niitä asioita, niin siitä löytyy se kaikki informaatio, mitä tarvitaan tänne kuvan rakentamiseksi. Ja sitä on tehty useissa kirjoissa. Mutta virallinen historian kertomushan ei kerro niistä asioista kovinkaan paljon. Et jos lähtee lukemaan vaikka kouluhistoriakirjoja tai vaikka yliopistotason niin kuin historiaopetusta, niin ei siinä kauheasti pohdita kyllä sitä, että miten nämä valtarakenteet on toiminut, koska se on kuitenkin aika herkkä aihe. Puhutte tästä WEFin nuoret johtajat, niin mulla oli tuossa vähän aikaa sitten keskustelu. Mun mielestä oli vähän niin kuin mielenkiintoista se, että mä oon itsekin pitänyt yhden live-debaatin tai keskustelu, paneelikeskusteluksista, taisin kutsua tästä aiheesta Great Reset. Ja sitten kun menee esimerkiksi Googleen ja googlettaa Great Reset ja Ylen, niin mun mielestä täältä tulee vaan niin kuin yksi artikkeli tästä koko aiheesta, ainakin tähän etusivulle, mikä Yle on kirjoittanut tämän tämmöisenä otsikolla, että Marin ja Saarikko kuuluvat nuorten huippujohtajien globaalin verkoston, joka tukee talousjärjestelmän nollausta. Professori sidonnaisuus olisi ollut syytä ilmoittaa. Jos niin kuin yleensäkin puhutaan tästä Great Resetistä ihan avoimesti, niin, ja tästä puhutaan tämmöisenä talousjärjestelmän nollauksena, niin minkä te näette, onko tästä kätkettyä valtaa vai onko teillä niin kuin ideoita, miksi tästä ei esimerkiksi julkisesti enemmän ole keskustelua? Mä näen sen ainakin suurena jatkumona, että just sen takia mä itse valitsin tuon 1900-luvun alun, koska se on niin helppo nähdä, että kuinka sieltä alkaen rakennetaan askel askeleelta, pyritään aina käytännössä joko siihen yhtenäiseen maailmanhallitukseen, maailmantalouteen, maailman uskontoon, kaikkiin näihin globaaleihin suuriin asioihin, joiden kautta sitten todennäköisesti saadaan se, mitä halutaan, eli helpommin ohjattava yhteiskunta tai yhteiskuntia. Ja mä näen niin kuin tällaisen operaation eräänlaisena jatkeena. Et se on tämän ajan se, mitä halutaan, millä, ehkä se paras työkalu, millä pyritään tekemään jotakin. Et toi meillä vieraileva luennoitsija Mikko Paunio, erikoislääkäri, niin hän käy läpi tätä
Peffiä ja nuoria johtajia ja Klaus Schwabia. Että odotan kyllä mielenkiinnolla hänen luentoaan. Joo, mäkin tavallaan sivuan mä just sen takia, että siitä on oma luentonsa, niin mä en niin hirveästi itse asiassa, mä puhun Davosista, se on jotenkin mun mielestä kuvaa sitä ehkä enemmän kuin Weffi, mutta mä puhun sivuun sitä, mutta sehän ei ole ainut liike, mikä tässä maailmassa on, että on olemassa pari muutakin, joka on niin kuin, vähän niin kuin jatkumoja sille Davosille. Ja kaikki se, mitä Davosin niin kuin, ja Klaus Schwabin agendoissa niin kuin puhutaan, niin sehän on itse asiassa sama agenda, mitä venetsialaiset toteutti jo keskiajalla. Se onnistui siinä valtaamaan koko maailman. Sen takia se on niin kuin tärkeää nähdä, että mitä se on historiassa tehty ja mihin se on johtanut. Ja mä niin kuin näen tämän asian sillä tavalla, että just tämmöiset asiat kuin esimerkiksi Klaus Schwabin agendat, niin tänä päivänä ne kaikki asiat, käytännössä katsoen melkein kaikki asiat on meidän silmien edessä. Että meille näytetään ne kaikki. Ja silti me ei ymmärretä, mitä tässä on tapahtumassa. Ja itse asiassa, kun meidän media ja viralliset lähteet, kun ne kiistää ne samat asiat, mitkä kerrotaan meille avoimesti, niin on se aika outo. Ja tässä on hyvä vertaus on se, että kun liittoutuneet suunnitteli maihin nousua Saksaan niin toisessa maailmansodassa, niin tarkoituksellisesti siitä kerrottiin lähes kaikki. Ja Hitler tiesi noin 90% tulevasta maihin noususta, mutta se 10%, mitä hänelle ei kerrottu, niin johti hänet täydellisesti harhaan, niin kuin tiedetään. Ja vähän samalla tavalla niin meillä on se tilanne, että vaikka nämä kaikki asiat on yleisesti tiedossa, niin silti me ei ymmärretä sitä todellisuutta, mitä siellä taustalla on. Ja sitä me yritetään avata. Ja eikä mekään voida mitään absoluuttista totuutta kertoa, vaan kyllä me annetaan niin kuin eväät ihmisille ajatella sitä asiaa vähän enemmän. Ja ehkä niin kuin esitetään omia näkemyksiä siitä, mitä me itse kuvitellaan ja koetaan, mitä tämä kaikki on. Toi Hitlerin naruttaminen, niin se on itse asiassa tosi mielenkiintoista, että ennen CIA:ta niin oli tällainen Office of Strategic Services, joka oli siis CIA:n edeltäjä, ja silloin niin kun tutkittiin hyvin paljon tällaista art of deception ja misdirection, että miten pystytään hallitsemaan ihan niin kuin yksilötasolla kohtaamisissa ja sitten suuremmissakin kuviossa, että sitten tuli sotastrategia. Ja CIA ennen kuin se sai alkunsa ja kun se sai alkunsa, niin he palkkasi taikureita, yhden maailmankuulun taikurin John Mulhollandin, joka opetti. Hän teki niin kuin CIA:lle tällaisen Manual of Trickery and Deception, jota käytettiin sitten kohtaamisissa. Ja sitten hän tietysti myöskin tutki esimerkiksi kemiallisia tapoja, että miten pystytään vaikuttaa. Alexander sanoi tuossa noin, että vanhoista dokumenteista löytyy, että kuka on murhattu, ketä on yritetty murhata. No edelleenkin löytyy asiakirjoja esimerkiksi CIA:ltä näistä operaatioista. Ei välttämättä se, että kuka on murhattu, mutta sellaisista operaatioista, joissa tulee selväksi, että jotakin on yritetty murhata. Esimerkiksi Fidel Castro on hyvä esimerkki tuossa 60-luvulla. Oli sellainen kuin Operation Mongoose, missä Castro yritettiin joko asettaa naurunalaiseksi tai sitten eliminoida CIA:n toimesta. Ja silloin he kehitti kaiken näköisiä James Bond-aseita ja niin kuin keinoja, että millä hän saataisiin. Joko suunniteltiin kemiallisia tällaisia koktaileja, millä hänen parta saataisiin irtoamaan, että siitä lähtisi se macho-henki siitä kaverista. Tai sitten mietittiin, että miten saataisiin jotakin hänen terveydelle haitallista, esimerkiksi laitettu hänen kenkiinsä, että se imeytyisi sen kautta. Ja oli räjähtäviä sikareita ja myrkytettyä kyniä ja vaikka mitä. Ja nämä kaikki löytyy niin kuin dokumentaationa tällä hetkellä ihan arkistoista, niin niitä on itse asiassa niin kuin aika huvittavaa lukea, että se on hassua
mieltää se asia silleen, että mä pystyn tässä näin netin välityksellä, niin mä pystyn kaivamaan tällaisia suuria salaoperaatioita 1960-luvulta. Joo, no mä voisin jatkaa tuosta. Niin, sulla on Tuomas tässä ihan alussa tämmöinen aihe, että niin kuin sanoit tuossa 1900-luvun kulisseista noussut maailmanhallitus, niin mä tein Mari Kalanteen kanssa jakson numero 101 Kemppö-podcastissa, eli Mari on valtiotieteiden ja kasvatustieteiden maisteri sekä toiminut myös taloustoimittajana. Ja tässä meillä oli aiheena uusi maailmanjärjestys, mistä on kyse. Ja mä ajattelin kysyä teiltä, Mari mun mielestä esitti siinä aika hurjan tämmöisen, voisiko sanoa, hurjan teorian, missä hän kertoi, että niin kuin esimerkiksi Rothschild-suvusta, mistä moni on varmaan kuullut, että he olisi ollut esimerkiksi tämän Kiinan vallankumouksenkin takana, ja että suunnitelmalla olisi, jos mä nyt oikein muistan tämän, sen voi jokainen käy katsoa sen jakson, että Kiinasta olisi tehty tämmöinen vähän niin kuin koemaa tämmöiselle totalitääriselle järjestelmälle, missä valvottaisiin kaikkea ja pystyttäisiin kontrolloimaan ihmisiä aika perusteellisesti, ja sitten kun se olisi saatu tehtyä niin kuin aika lailla täydelliseksi, niin sit sitä pyrittäisiin tuomaan sitä järjestelmää sitten muualle maailmaan ja kehittää tämmöinen yhtenäinen yksi maailmanhallitus. Niin mitä te olette tuosta teoriasta mieltä? Niin, Kiina on yksi ja EU on toinen esimerkki. EU on perustettu melkein ainoastaan sen takia, että sillä harjoitellaan jälleen kerran. Et ongelmanahan on ollut se, että aikojen saatossa niin on ollut paljon maita, jotka ei yksinkertaisesti ole ollut valmiita luopumaan itsemääräämisoikeudesta, mikä on sitten saanut niin kuin tämän suuren suunnitelman seuraavan portaan tai askeleen aina käyntiin, että ollaan jouduttu ottaa jokin toinen instituutio, joka tuodaan vaivihkaa sisälle järjestelmään, jonka kautta saadaan taas vähän enemmän niin kuin vipuvartta. Ja mä olen kyllä siinä mielessä samaa mieltä. Mä en ole Kiinaa ikinä silleen tutkinut, enkä voi tietysti sanoa, että en osaa kommentoida siihen, mutta sen mä tiedän, että EU:sta kuviteltiin jo 1923 Pan-Eurooppa-kirjassa, että tästä tehdään Euroopan Yhdysvallat, jota on niin kuin helpompi sitten kontrolloida. Että sitä rahoitti sitä hanketta Max Wartburg, joka oli iso pankkiiri, ja sitten Winston Churchill haaveili tästä näin ja niin poispäin. Okei, ketkä muut tuossa hankkeessa? Onko toi, mistä lähteestä toi löytyy? No sen sä kuulet tuolla luennossa. Luentosalissa. Okei, selvä. Mitä Aleksanteri on mieltä tuosta teoriasta? Mikähän tässä ei ole siis todellakaan uutta, että ensimmäinen siis tämmöinen oikein siis täydellinen tilanne ei semmoista aina ollutkaan, mutta täydellinen niin kuin tämmöinen kommunistinen diktatuuri oli UUR3, voisiko puhua sitten valtiosta sumerien aikaan yli 4000 vuotta sitten, siis totaalinen valtio. Se on käsittämätöntä, miten yhteiskunnassa, missä nopein viestiväline oli Aasia ja tehokkain informaatioväline oli savitaulu, niin semmoisessa yhteiskunnassa pyöritettiin ihan mieletöntä kontrollia, ja se on siis täydellistä ihmisten alistamista. Ihmiset tuli niin kuin, että orjalla oli parempi asema kuin tavallisilla ihmisillä, koska orjille ei tarvinnut muuta kuin tehdä oma työnsä, mutta ihmisille sitten niin kuin sälytettiin kaikkea muutakin vastuuta. Se sieltä on lähtöisin jo se mallinnus. Sitten kun me puhutaan jostain vaikka uudesta maailmanjärjestyksestä, niin se on mielenkiintoinen kysymys, että mitä se tarkoittaa, koska Alexander Suuren tämmöinen lempinimi oli Iskander, joka tarkoitti jo uutta maailmanjärjestystä. Ja tämä mun teoria, mitä mä olen tässä niin kuin rakentanut, niin perustuu siihen, että on olemassa niin kuin kaksi valtajärjestelmää, jotka jatkuvasti kilpailee keskenään. Ja sen takia, jos me puhutaan nyt tänä päivänä, että mikä on se valtajärjestelmä ja missä se on, niin kaikki jäljet vie tällä hetkellä Lontoon Cityin.
Ja ne on ollut siellä jo, ja se on just venetsialaisten seurasta, koska venetsialaiset vei oman valtansa Lontoon Cityin. Ja sen mä esitän sitten tässä mun luennolla, että miten se tapahtuu. Ja sen takia se on tärkeä just tänä päivänä, koska siellä se valta on. Yhdysvallat on mielenkiintoinen, koska Yhdysvallat oli uusi maailmanjärjestys silloin vielä niin sanotusti hyvinä aikoina, kun yhdysvaltaiset yliopistot oli todellakin niin kuin sivistyksen kehtoja ja tota niin, amerikkalainen kulttuuri, ollaan siitä laadusta sit mitä mieltä tahansa, mutta amerikkalaiset elokuvat joskus aikana oli laadukkaita ja tota niin, musiikki ja niin edespäin. Se on vanhoja semmoisia keinoja, millä hallitaan imperiumia. Ja Yhdysvallat oli ja on edelleenkin imperium. Mutta se valta oli kuitenkin Englannissa. Ja Englanti tavallaan menetti sen vallan toisessa maailmansodassa ja vähän ennenkin jo Yhdysvalloille. Ja nyt sitten Englanti otti uuden taktiikan, jolla se lähti sitten ujuttautumaan ikään kuin, niin kuin rakenteellisesti siihen Yhdysvaltain hallintojärjestelmään, joka on sitten niin kuin tunnetaan sille Deep State nimellä. Ja kaikki se asia, miten se tehtiin, missä se on, niin kaikki se on niin kuin avoimesti nähtävillä. Mut aina kun semmoisesta vähänkään mainitsee, niin se ensimmäinen sana siitä on, että toi on salaliittoteoria. Sen takia ihmiset ei edes uskalla pohtia sitä. Mutta se on mielenkiintoinen, että ei, vaikka Yhdysvallat ja Englanti on ikään kuin kielisesti, kulttuurillisesti anglosaksisia niin kuin veljeskansa, jos näin voi sanoa, niin se ei tarkoita sitä, että se valta, joka pyörittää tätä maailmaa, olisi hyväksynyt sen, että ne on niin kuin yhtä. Ja tämä on tapahtunut historiassa. Se tapahtui itse asiassa Assyriassa. Assyrian ja Babylonin suhde oli ihan sama kuin Lontoon City on. Se Babylon ja Assyria on Yhdysvallat. Ja sieltä voi katsoa mallia, että miten ne asiat toimii ja miten se tapahtuu. Niin sä puhuit tuossa vähän aikaisemmin, että 1900-luvulla alussa niin kuin Venetsiassa ne olisi niin kuin, muistaaks mä oikein, että ne olisi tavallaan hallinnut jollain lailla maailmaa tai ollut siinä keskiössä, niin mä ajattelin tuossa vähän aikaisemmin jo kysyä, että mitä sä sillä niin kuin tarkemmin tarkoitat, että millä tavalla ne on ollut niin isossa asemassa ja ketkä siellä? Niin, tämä on muuten mielenkiintoinen kysymys. Siis Venetsia hallitsi maailmaa voisi sanoa niin kuin 1300-luvusta 1600-luvulle asti suurin piirtein. Siis silloin sillä välillä niiden valta oli suurimmillaan. Niin kuin alueellisesti Venetsia oli ehkä niin kuin muutama miljoona ihmistä ja sen Adriameren pohjukka oli sen alueellinen valta, mikä niillä oli. Mutta tota, niin sen takia tänä päivänä siis kukaan ei edes niin kuin käsitä sitä, että Venetsia on ollut siis absoluuttinen maailmanjohtaja. Ja tota, ne hallitsi vaan toisella tavalla. Ne ei hallinnut sillä tavalla, että ne olisi vallottanut maita. Niillä ei ollut edes varsinaisesti. Ne oli maailman niin kuin vaikutusvaltaisin laivasto aikanaan ja sotalaivasto oli erittäin suuri niin kuin Välimerellä. Mutta tota, niin esimerkiksi perinteinen armeija oli täysin niin kuin palkka-armeija, eikä ne yrittänyt siellä palkka-armeijalla lähteä valloittamaan maailmaa. Se olisi ollut mahdotonta, mutta ne manipuloivat kaikkea muuta. Esimerkiksi tota, niin, mongolit oli täysin Venetsian niin kuin hanskassa. Ja se, mitä mongolit teki, niin ne oli itse asiassa Venetsian tiedustelun perusteella tehtyjä. Ja Venetsian salainen palvelu oli ihan sama kuin mikä on se ja tänä päivänä. Että se todellinen valta Venetsiassa, sen lisäksi, että siellä oli, niin kuin se, voi sanoa, että se, niin kuin se joka hyöty siitä, oli niin kuin arvokkaimmat oligarkit. Mut niiden vallan väline, joka sitten ikään kuin piti sitä valtaa, oli se Venetsian niin kuin tiedustelupalvelu, joka oli todella tehokas, todella laajalle levittäytynyt. Siis niin kuin sanottu, että ne valtas tota, niin kuin
pinnan alla sitten niin kokonaisia valtioita ja uskontoja ja tota, niin kuin hallitsi tieteen kehittymistä ja niin edespäin. Niin se ja Yhdysvalloissa on niin kuin, tekee periaatteessa samaa, mutta ei ikinä ole pystynyt yhtä mittavaan toimintaan kuin venetsialaiset. Ja silti ihmiset ei tiedä Venetsiasta juuri mitään muuta kuin sen turistikohteen, mikä tänä päivänä siellä näkyy. Joo, en mäkään tuolla tavalla ajatellut. Itse asiassa käytiin Venetsiassa tuossa joku aika sitten, niin olisi ollut mielenkiintoista käydä jossain sun suosittelemissa museoissa kenties siellä, mutta kun sä sanot, että se tiedustelu oli tehty niin laajalti ja kenties fiksusti ja järkevästi, niin millä tavalla se oli sitten tehty, että se niinku kattaisi tai pystyisi niinku sanomaan, että ne olisi niinku suvereeneja maailmanhallitsijoita, koska onhan tietenkin niinku Aasia ja Etelä-Amerikka ja Afrikka, ja niinku millä perusteella voitaisiin sanoa, että ne oli sitten todellakin niinku maailmanhallitsijoita? No jossain pisteessä, siis esimerkiksi venetsialaiset perusti tota niin VOC, eli siis Hollannin East Indian Company, joka siis käytännössä oli, niin kuin, toimi kuin itsenäinen valtio, niillä oli oma armeija ja ne sääti omat lait. Ja ne vallotti koko Aasian. Ja mittasuhteita voi kuvitella sen, että sen markkina-arvo niin kuin nykypäivän rahassa niin on yli 8 biljoonaa dollaria. Ja se on enemmän kuin 10 suurinta pörssiyhtiötä yhteensä. Siis se oli ihan mittaamattoman arvokas yritys. Ja sen avulla ne vallotti. Sitten siinä vaiheessa, kun tämä Venetsian valta siirtyi sitten Lontoon Cityin, niin esimerkiksi englantilaisethan kukisti. Siis Kiina oli 1700-luvulla maailman suurin talousmahti, vaikka ei sitä niin kuin heti tulisi ajatelleskaan, niin Lontoon City tuhosi Kiinan oopiumilla ja vallutti tavallaan sen maan. Ja sitten kun tuli uusi maailma, kun itse asiassa espanjalaiset löysi uuden maailman, sitten käytiin sotaa Espanjaa vastaan ja niiltä viettiin orjamarkkinat ja kaapattiin itse asiassa se uuden maailman niin kuin, ne niin kuin kaupalliset mahdollisuudet, mitä siinä oli. Ja silloin Gibraltar esimerkiksi perustettiin, tai siis Englanti otti sen haltuun. Kaikki se on niitä venetsialaisten jälkeen, mutta ne on niin mittavat, niin laajat, niin monimutkaiset ne kuviot, että niistä niin kun jo, näin jälkikäteenkin, vaikka on hyvät lähteet ja paljon tietoa, niin niistä ikään kuin sen kokonaiskuvan rakentaminen on todella haastavaa. Mä oon sitä tehnyt varmaan siis 10 vuotta ja nyt ikään kuin mä oon saanut itsellenikin sen kuvan selväksi tätä meidän luentojen varten. Ja se on hämmästyttävä, se on pelottavaa kanssa. Venetsia onnistui kaappaamaan maailman valtaansa. Nyt ei puhuta siis venetsialaisista niin kuin yksittäisinä sukuina ja niminä, koska ei silloin merkitystä, vaan se, että se valta, joka piti valtaa tämän maailman otteessaan, niin eihän se ole kadonnut mihinkään. Vai voiko joku osoittaa, että se olisi jossain vaiheessa tuomittu ja tuhottu? Ei. Sen takia se sama valta on tänä päivänä, mutta se on asettunut eri tavalla rakenteisiin kuin sinä päivänä, koska ei meillä ole enää niitä kuninkaiden valtoja kuin ennen vanhaa oli. Kiina ei ole enää sama kuin silloin kun se tuotti opiumilla ja niin edespäin. Maailma kehittyi, mutta se valta ei kadonnut mihinkään. Ja siitä mä ainakin itse puhun. Tuosta olisi herkullista kysyä, että nousiko sieltä sitten kuitenkin jotain perheitä, mutta me voidaan jättää sekin teille seminaariin. Mutta tämä semmoisen voisi kysyä sitten, että Alexander, sulta silti vielä jatkokysymyksenä, että missä sijaitsee sitten tämän hetken Venetsia? Se on Lontoon City. Ihan kiistä. City of London. Joo, tosi mielenkiintoista on kyllä. Ja tarkoitat siis sitä, että sieltä
se valta, mikä olisi ollut Venetsiassa, niin olisi siirtynyt sinne Lontooseen, Lontoon Cityin. Ja sitten mä oon kuullut myös tämmöisestä teoriasta tai ajatuksesta, että Lontoon City olisi niin kuin oma valtio, että siellä olisi niin kuin omat sääntönsä myös, että se ei olisi niin kuin tavallaan edes jotenkin brittien alla se koko Lontoon City, ja taitaa, onko näin, että sama tilanne olisi niin kuin Vatikaaneissa ja kenties jossain muuallakin, mutta millä tavalla se sitten se, niin kuin, jos sä sanot, että se valta on tällä hetkellä Lontoon Cityssä, niin millä tavalla se sitten näkyy tässä niin kuin nykypäivässä, se valta? Niin, siis se lähtee sieltä Venetsiasta sillä tavalla, että vuonna 1592 niin kun Venetsian oligarkkisuvut jakautui kahtia. Niin se on nuoret perheet ja sitten on niin vanhat perheet. Ja vanhat perheet halusi jäädä Venetsiaan ja niiden tehtävä oli ja niiden tavoite oli neutralisoida Vatikaani ja ottaa se haltuun. Ja nuoret perheet, jotka ei sitten hyväksynyt sitä, että Venetsia oli menettänyt merivallan, joka oli siis silläkin on pitkät historialliset juuret, minkä takia se on tärkeää. Ne halusivat muuttaa sen ensin Hollantiin ja sieltä sitten lopullisesti Englantiin. Ja kun sä mainitsit tuon niin kuin Lontoon Cityn itsenäisenä valtiona, niin se pitää paikkansa, että jos kuningatar tulee Lontoon Cityin, niin se on kuitenkin silloin Lontoon, no kuningatar ei enää sinne voi tulla, mutta aikanaan, niin jos kuningatar olisi tai nyt kuningas tulisi sinne, niin se on pormestarin alaisuudessa siinä Lontoon Cityn alueella. Ja meillä on semmoinen niin kuin käsitys ollut pitkään, että kun meillä on, niin kuin, tai se on selkeä just esimerkiksi Englannissa, että mikä on niin kuin kuninkallisten kuninkaan tai kuningattaren valta suhteessa niin kuin siihen todelliseen valtaan, niin oligarkit on, se on Venetsian malli, oligarkit johtaa, ja sitten sulla on ruhtinas, joka on, jonka tehtävä on huolehtia vain oligarkkien edusta. Eli oligarkit on se, joka on kaikkein ydin. Ruhtinas on heidän puolesta puhujansa. Ja sitten se alla oleva rakenne, joka on siis näennäisparlamentaarinen, niin sille ei oikeastaan ole suurtakaan virkaa. Ja nyt Englannissa esimerkiksi kuninkaallista nyt on jo niin kuin näennäisvirka, siis ei käytännössä ole mitään päätäntävaltaa. Valtaa. Se todellinen valta Englannissa on kabinetissa, joka on oligarkkien valta. Että se ei ole edes se pääministeri. Pääministeri on osa kabinettia, mutta pääministeri vaihtuu, kabinetti pysyy. Ja sen valta pysyy aina. Että se ulospäin näyttää siltä, että toimii niin kuin demokraattia, mutta todellisuudessa pohjalla on oligarkkia. Samoin Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissa tehtiin jopa siis Princetonin yliopistossa vuonna 2014 muistaakseni julkaistiin se tutkimus, missä niin kuin päädyttiin selkeästi se johtopäätöksen, että Yhdysvaltain järjestelmä on oligarkia, ei suinkaan demokratia. Ja Eurooppa, eihän Eurooppa ole mikään demokratia, jos meillä on niin kuin keskitetty valta. Me ollaan lähempänä sitä kommunistista valtaa Euroopassa kuin mitään demokratiaa. Meille niin kuin annetaan ymmärtää, että ihmiset saa päättää asioista, mutta todellisuudessa ei meillä ole mitään vaikutusta siihen, mitä tehdään. Näin vaan uutisen tuossa, että onko se nyt 2030, puu ei ole enää uusiutuvaa energiaa, niin siitä ei taidettu täällä Suomessa millään lailla äänestää, että se taisi tulla vaan niin kuin EU:lta. Että onko tämä tämmöinen niin kuin esimerkki tästä? No se on hyvä esimerkki, koska myöskin Suomen poliitikot, tavalliset poliitikot, kansanedustajat niin edespäin, näkee, että se on ihan idioottimainen väite. No sehän ei ole nyt ihan vielä loppuun me viety asia, että siitä vasta neuvotellaan valtioiden kanssa. Mielenkiintoista nähdä, miten tiukan linjan Suomi todellisuudessa sitä ottaa sitten. Mutta että nämä on just niitä kätkettyjä, sitä kätkettyä valtaa, että jossain tehdään idioottimaisia päätöksiä,
Ja ei me tiedetä, kuka niitä tekee. Tuosta, että ollaan lähempänä kommunismia, niin se on niin lähellä sitä, mitä esitän ensimmäisessä luennossa, koska tällainen tutkija kuin Norman Dodd, joka kuuluu tällaiseen Riisin erikoiskomiteaan, niin hänen oli tarkoitus tutkia tällaisia verovapaita säätiöitä ja niiden vaikutusta sekä Yhdysvalloissa että maailmalla. Niin Ford Foundationin puheenjohtaja, niin hän totesi Riisille off the record tietenkin, että he oli saanut OSS:ltä, joka oli CIA:n edeltäjä, oli saanut direktiivit, että heidän tulisi viedä yhteiskuntaa siihen suuntaan, että se olisi helpompi yhdistää Neuvostoliittoon. Eli se ajatus on niin kuin peräisin sieltä niin, että ollaan lähempänä sitä totalitarismia kuin demokratiaa. Mm. Niin ja mikä oli Neuvostoliitto? Siis Neuvostoliitto loi London City ja Yhdysvaltain oligarkit. Ja se on dokumentoitu, se löytyy. Ne löytyy niin kuin ne palaset, että miten itse asiassa koko asia manipuloitiin. Ja mielenkiintoista on se, mitä mä vähän niin kuin esitän, on se, että on niin kuin selkeät näyttöä se, että Neuvostoliittoa johdettiin Yhdysvalloista. Vaikka oli kylmä sota, niin se kylmä sotahan oli vaan loistava, niin kuin, ihan sama kuin sota terrorismiin vastaan, että se on niin ikuinen sota, siis päättymätön sota. No, päättyihän ne kaikki aikanaan, mutta semmoisen, mihin voidaan, niin kuin sit, minkä perusteella voidaan tehdä melkein mitä tahansa, voidaan satsata järkyttäviä määrää esimerkiksi asevarusteluun, eikä tarvitse sit kuitenkaan sotia. Nämä asiat on niin uskomattomia, mitä todellisuudessa on tapahtunut ja mitä tapahtuu, että eihän niitä usko vanha Erkkikään ennen kuin on niin kuin penkonut asioiden historiallista taustaa, koska jostain ne tulee. Mihin alaisiin lähteisiin toi perustuisi, että sitä olisi johdettu jenkestä? Yksi esimerkiksi oli semmoinen mielenkiintoinen, mikä tuli vahingossa esiin, kun jenkessä oli tämmöinen niin kuin suoranainen kommunisti vainoaikana senaattori McCartney, joka sitä ajoi. Ja silloin niin kuin kaivettiin kommunisteja joka paikasta ja sitten jäi kiinni niin kuin liuta merkittäviä ihmisiä ja kävi ilmi, että ne on niin kuin jatkuvassa yhteydessä sitten Neuvostoliittoon ja korkea-arvoisia ihmisiä ja sitten niin kuin heitä epäiltiin sitten Neuvostoliiton vakoilijoiksi. Mutta se, mikä on niinku hauska yhteensattuma, että jokainen heistä oli CFR, eli Council of Foreign Research Institute, joka on yksi vaikutusvaltaisimpia instituutioita, Bilderbergin yläpuolella oleva niinku järjestö, niin oli kaikki sen jäseniä. Ja oliko he kaikki neuvostoliiton vakoilijoita vai oliko he ikään kuin, miskä sitä kutsutaan vakoja maailmassa, tämmöiset niin kuin handler, että he hoiti omilla kontakteillaan sitä maata. Esimerkiksi sitten semmoinen hauska, David Rockefeller meni vuonna 1963 kahden viikon lomalle Neuvostoliittoon. No mitä hemmettä, siis hän siellä ollut mitään. Mitä niin kuin Rockefeller olisi voinut niin kuin tehdä oikeastaan, ja siis köyhä maa ja ei mitään luksusta eikä mitään. Ja kaksi viikkoa sen vierailun jälkeen sitten valta vaihtui Neuvostoliitossa. Ja tämmöisiä anekdootteja. Niin Nixon ja Kissingerin agendat niin kuin Neuvostoliiton ja Kiinan kanssa, ne on kaikki siis osa sitä palapeliä. Sitten on semmoisia anekdootteja, että mistä ne lähti ne käskyt esimerkiksi Neuvostoliittoon. Ja sitten NSA-historiassa on todella mielenkiintoisia juttuja. Ihan siis niin kuin dokumentoi juttuja, mitä amerikkalaiset teki Neuvostoliitolle ilman, että Neuvostoliitto aloitti sotaa. Esimerkiksi lähti pommilaivojen lentämään niin kuin Murmanskin yli. Ihan käsittämätön juttu.
ei käynnisty maailmassa. Ja se on dokumentoi NSA-historiassa. Ne vaan, en mä tiedä mitä ne kokeili, mitä ne halusi tehdä. Mutta ei tuommoista tapahdu ilman jonkinnäköistä yhteistyötä ylimmällä tasolla. Tästä olisi vielä jatkokysymyksenä kysyä sitten, että mitä sä oot mieltä tämänhetkisestä sodasta, että onko sekin Yhdysvaltojen siis, toimesta toteutettu? Puhutut Ukrainan sodasta. Niin. Se on niin herkkä aihe, että mä en halua niin kuin silleen lähteä siihen. Mutta siis eihän mikään sota ei syty sattumalta, eikä mikään sota syty sen takia, että yksi päättäisi tai ihmiset olisi vihossa toisille, ei ne ala silleen. Mutta se päättyy aina niin, että ihmisten välille syntyy viha. Ja toi, amerikkalainen professori Carol Quigley, joka pääsi just tämän, minkä mä mainitsin, tämän Council for Research Instituutin, niin kuin heidän arkistoihinsa. Ja hän kirjoitti sieltä sitten niin kuin kaivoi esimerkiksi semmoisen totuuden, että maailmassa tarvitaan sotia, lamoja ja vihaa ihmisten välille, jotta tätä voidaan hallita. Ja sehän oli vielä sitä mieltä, että se oli ok, että näin se pitää ollakin. Ja nythän nyt esimerkiksi mitä muuta tänä päivänä niin kuin meille toteutetaan kuin vihaa venäläisiä vasta ihan tavallisia venäläisiä. Keskustellaan viisumista esimerkiksi, en mä ymmärrä, mitä sillä halutaan, mitä hyvä sillä halutaan saada aikaisemmin, että ei se varmaan vaikuta Putinin päätöksiin yhtään mitään, mutta se, että meidän ajattelu tavallisista venäläisistä ihmisistä, niin siihen se vaikuttaa. Ja sitä halutaan selkeästi. Mä voisin Tuomakselle heittää kysymyksen tästä. Me ollaan ennenkin yhdessä jaksossa puhuttu, mutta ajattelin heittää tämmöisenä ajatuksena vaan tähän ilmoille, että mitä Tuomas sitten, onko Suomi ollut missään vaiheessa minkälaisessa vallan keskiössä millään tavalla? Että joskus on kuullut jotkut puhuvan suomalaisista kuninkaista, ja siitä ollaan taidettu keskustella toisessa jaksossa, linkkaan ne edelliset jaksot, mitkä ollaan käyty läpi, niin tähän myös niille, jotka haluaa kuunnella. Mutta Tuomas, mitä mieltä sä oot? Onko Suomi näytellyt minkäänlaista roolia tässä maailman näyttämöllä niin kuin vallan näkökulmasta? Roolia kyllä, mutta mä uskon, että me ollaan enemmän oltu työkalu kuin itse se hallitseva osapuoli, että toi muinaiset suomalaiset kuninkaat ja kuningaskunta, niin se on ehkä hieman tällainen liian eeppinen käsitys siitä, mitä täällä, mä en halua poissulkea sitä, etteikö täällä olisi voinut olla jotain erikoista tai erilaista, mutta että jos me puhuttaisiin suomalais-ugrilaisten heimojen jonkinnäköisestä valtakaudesta, niin sille nyt ei välttämättä, mä en ole ainakaan löytänyt sille sellaisia todisteita kuin mitä tuossa monetkin yrittää esittää, mutta siis työkaluna esimerkiksi tähän aiheeseen liittyen, niin Venetsiasta kasvanut CIA niin teki hyvin paljon työtä suomalaisten kanssa, jopa suomalaisten akateemikoiden kanssa. Että täällä oli yhteiskuntatieteilijä Erik Allard sekä sitten, Juhani Hirvas, niin teki tuossa 1960-luvulla yhteistyötä CIA:n kanssa tutkimalla suomalaisia lapsia ja suomalaisia aikuisia siinä, että miten heitä pystytään manipuloimaan ja miten pystymme mahdollisesti vaikuttamaan meidän suhdetta Neuvostoliittoon, koska Suomi oli niin kuin Neuvostoliiton piirin alaisuudessa tuossa vieressä, niin se kiinnosti CIA:ta tosi paljon. Ja Suomi oli monessa niin sanotussa MK-Ultran alaprojektissa ihan keskeisessä roolissa, ja näitä MK-Ultran alaprojekteja, niitä oli noin 150 kappaletta, joista siis tiedetään tällä hetkellä, että nehän pyrittiin tuossa 1970-luvulla niin tuhoamaan kaikki nämä MK-Ultraa kohdistuneet dokumentit arkistoista. Et sen hetkinen CIA:n päällikkö Richard Helms poltti kaikki takassa, mutta sieltä selvisi kuitenkin tiettyjä dokumentteja, jotka on tänä päivänä sitten asetettu valoon ja ne on julkaistu. Mut kyllä siis Suomella on ollut merkittävä rooli monessakin asiassa. Ja mä tuun luennossani
jonkin verran kertomaan näistä Prometheus-leireistä, mihin suomalaisia lapsia joutui, ja juuri tästä näin 60-luvun CIA:n vaikutuksesta suomalaiseen mediaan. Et se oli suhteellisen kova. Media oli niin kuin sen pikkurillin ympärillä. Heitän teille tämmöisen mainoksen niille, jotka on tässä vaiheessa. Ja hei muuten tässä vaiheessa kaikille katsojille kuuntelijoille, jos tykkäätte tässä vaiheessa tästä jaksosta, niin muistakaa painaa peukkua ja keskustelkaa, kommentoikaa, mikä olette mieltä. Ja jos haluatte herättää keskustelua teidän somassa, niin jakakaa ihmeessä. Mä unohdan aina alkuun kysyä. Aleksander, mä annan sulle kohta vielä ja mä kysyn Tomakselta kans kohta, mutta mä ajattelin vaan muistuttaa kaikkia siis, että lauantaina 1.10. ja sunnuntaina 2.10.2022 jäävuoriseminaari Mediapolis Tampereella, kätketty valta aiheena. Tosi mielenkiintoista, ja en saa tästä siis itse mitään palkkaa, että ihan vaan, tai mitään provisiota, että mun mielestä nämä aiheet on erittäin mielenkiintoisia, ja sen takia haluan niin kuin haastatella teitäkin. Mutta Aleksander, olet sanomassa jotain. Niin, siis lyhyesti tuosta muinaissuomalaisista vallasta, niin täytyy muistaa, että Suomessa ei ollut semmoista valtiota kuin Suomi oli heimoja. Siis meillä oli tuolla itärajalla oli karjalaiset ja kainuulaiset. Ja se itse asiassa yhteys, jos olisi niin kuin silloin piirretty valtakunnan rajat, niin se olisi mennyt kauas sinne Pohjois-Siberia, jopa Mongolia asti. Että ne oli samoja kansoja. Minulla itselläkin niin kuin geeniperintö on Mongoliasta. Että ei semmoisia rajoja ollut, mutta sitten esimerkiksi 4500 vuotta sitten, niin Suomessa oli aivan erinomainen ilmasto, siis oli lämmintä ja kasvuolosuhteet oli hyvin. Silloin täällä oli paljon enemmän ihmisiä, ja me tiedetään siis väestötutkimuksista, että Skandinaaviassa ylipäätänsä oli 3 kertaa enemmän 4 kilometriä nähdä ihmisiä kuin Euroopassa oli, ja Keski-Euroopassa. Et kyllä silloin niin kuin todennäköisesti merkitys on ollut suuri, onko edes kuninkaita, semmoista nimeä on heimojohtajia ehkä ollut, mutta kyllä Suomi on ollut niin kuin arvokas. Mutta sitten tämmöinen pieni anekdootti nykypäivästä, että mikä on niin kuin Suomen rooli ja paikka ollut, niin mä olin 90-luvun puolivälissä käymässä myös amerikkalaisessa tehtaassa, ja sitä tehdasta esitteli mulle sitten sen tehtaan, olisiko se ollut joku tekninen johtaja tai joku, mutta hän oli vähän semmoinen pelleteloton tyyppi. Ja näytti aivan ihmeellisiä juttuja. Jos puhutaan nyt 90-luvun puolivälistä, se oli jo silloin niin kuin, se oli täysin robotisoitu. Että siellä kutsuttiin vihivaunuksi, jotka kuljettiin tavaroita automaattisesti ympäriinsä, ja ihmisen hommia hoiti sitten robottikädet. Sitten se esitteli mulle muun muassa jotain semmoista älyteippiä, joka siis... Siinä oli niin kuin muisti ja sensorit, ja se pystyi laittamaan mihin tahansa, vaikka menee se seuraa sitä tuotantoprosessia ja mittaa kaikkea. No tämmöisiä hän innossa esitteli. Sitten yhtäkkiä hän sanoi, että, niin, että hän oli 70-luvulla Suomessa. 70-luvulla. Ja sitten tietysti niin kuin kysyin ajaa, että mitä se oli tekemässä. Joo, että hän oli NSA:n palveluksessa, ja heillä oli niin kuin mitta-asema Itä-Suomessa, lähellä Venäjän rajaa. Siis me puhutaan niin kuin Neuvostoliiton aikaisesta Suomesta 70-luvun kylmäsodan ajasta, kun Suomi oli tosi varovainen kaikessa. Niin hänen mukaansa NSA oli, eikä se voinut olla Suomelta salassa, se on niin kuin täysin mahdotonta. Ja sitten kun minulla on yksi sukulainen, tai parikin ollut, niin Suomen signaalitiedustelussa töissä, niin mä kysyin, sitten mä kerroin tämän tapauksen ja kysyin, että tietääkö sä mitä, niin ei ainakaan niin kertonut kuulleensakaan muisesta asiasta. Mutta me tiedetään, että Ruotsi oli täysin CIA:n niin kuin otteessa ja oli niin kuin ikään kuin ylimääräinen käsi CIA:lle. Suomessa CIA ei varmaan niin avoimesti pystynyt toimimaan, mutta kyllä Suomekin on ollut niin kuin tosi vahvasti Yhdysvaltain otteen alla. Ja niin on kaikki maat. Siis me ei nähdä, se on just yksi sitä valtaa, mitä me ei nähdä, että Yhdysvallat niin käyttää julmasti sitä omaa tahtoaan. Että jos et se noudata sitä, niin sit yleensä käy huonosti kokonaisille valtioille. Että niin kuin ollaan nähty, että miten sitten viime kädessä merijalkaväki tulee
laittaa asiat kuntoon, jos ei niin kuin salamurhat ja muut vielä riitä. Että. Mielenkiintoista kyllä, joo. Hei, siis mä haluan palata vielä Tuomas tuohon, mihin puhuit Prometheus-ohjelmasta, niin tiedän, että sunnuntaina mielenhallinta, ohjelmat ja sinä, niin tuut kenties tuossa osiossa kertoa tästä vielä enemmän, mutta siis ja mä tiedän, että mulla on aika laaja yleisö, niin kerro, että mitä tarkoittaa tämä MG Ultra ja mistä se on lähtenyt ja mistä sä sait tietoon, että Suomessa olisi ollut tämmöinen ohjelma käynnissä myös? MK Ultra oli CIA:n perustava mielenhallintaohjelma, joka käytännössä perustettiin sen takia, että pelättiin, että vihollisvaltiot pystyvät manipuloimaan yhdysvaltalaisia sotilaita tai agentteja, niin haluttiin sillä verukkeella niin käynnistää oma iso projekti, josta on, niin kuin sanoin, tiedossa noin 150 alaprojektia. Ja nämä käsitteli ihan suoraan niin kuin psykoaktiivisilla aineilla ihmisiin vaikuttamista tai median keinoin tai jos ja vaikka mitä hulluutta. Ja lonkerot olivat niin pitkiä, että Skandinaviassa toimittiin, Norjassa pidettiin leirejä, missä esimerkiksi suomalaisia lapsia oli osallisena näille. Ja nämä leirit oli ihan siis tietoisesti järjestetty. Ne järjestäjät tiesivät, että tämä on CIA:n alaprojektiin kuuluva. Jos haluaa joku googlata, niin MK Ultra 115 on kyseisen leirin MK Ultra alaprojekti, mihin äsken viittasin. Siis se toiminta ei loppunut siihen, vaan sitä oli kansallisesti ja niin kuin sanoin, niin media oli täällä näin mukana. Ja siitä on tehty useampi hyvä kirja kirjoitettu tästä näin, että kuinka suomalainen media lähestulkoon viikoittain julkaisi jotakin, mitä CIA halusi heidän julkaisevan. Että mistä sitä löytää? Se on ihan vapaata riistaa netistä. Et siellä ei ole niin kuin ne asiakirjat, jotka MK Ultrasta, mä en itse asiassa ole ikinä tutkinut, että mistä se sana tulee, mutta mä nyt olettaisin, että se on niin kuin Mind Control Ultra, tämä projektinimi. Mutta ne asiakirjat, jotka säilyy Richard Helmsin takkatulelta, niin ne on ihan luettavissa tuolla ja pengottavissa. Et ei muuta kuin MK Ultra ja PDF vaikka Googleen, niin saat lukea. Joo, mä yritin tältä heti vähän katsoa. Sen verran selvennykseksi voin sanoa, että ei tule luultavasti suomalaisen henkilön nimestä Mikko Kemppe, että se ei ole se lähdet tuolle MK Ultralle. Tämä herättääkin kysymyksen, että olette sanoen kuin johdannainen tästä näin. MK Ultra tuloksen loppuhuipennus. Kyllä. Niin, siis vielä niin kuin tämä historiallinen perspektiivi, mikä niin kuin laajentaa vähän käsitystä esimerkiksi CIA:sta, niin mä uskallan väittää näin, että CIA on se Venetsian tiedustelupalvelun jatke, siis seuraus. Se on mielenkiintoista, että ei CIA, CIA pitäisi olla presidentin armeija, mutta näin ei ole, vaan se on itsenäinen toimija. Mm. Ja lain mukaan se on presidentin alaisuudessa, mutta todellisuudessa niin nehän tekee, mitä niitä lystää. Ja Yhdysvalloissa esimerkiksi niin se ei edusta Yhdysvaltoja ollenkaan. Siis kaikki tiedustelupalvelut on pohjimmiltaan rikollisjärjestöjä. Siis niillä on tuolla veroparatiisissa siellä ihan rintarinnan rikollisjärjestöjen ja diktaattorien ja monikansallisten yritysten kanssa niin oma taloutensa on jäänyt kiinni monta kertaa niin kuin mittavasta huumeiden salakuljetuksesta, jolloin ne on rahoittanut toimintansa ja niin edespäin. Mutta sitten Yhdysvalloissa on toinen tiedustelutaho, joka on sitten taas niin kuin sotilastiedustelupalvelu DEA. Ja nämä kaksi on niin kuin napit vastakkain. Se tuli aika selkeästi esiin jo tuossa tämän vuosituhannen siis alkupuolella, ja sitten niinku rakennettiin jo niinku tiedustelupalveluita uudestaan. Niin siellä on selkeästi on kaksi tahoa Yhdysvalloissa, jotka kamppailee vallasta keskenään. Ja se ei välttämättä ole se hyvä puoli tässä. Että okei, joo, toi olikin mun, se ajattelinkin kysyä tuosta rahoituksesta, että
Tiedätkö sä, sanoit tuossa, mainitsit huumeiden salakuljetuksen, että sillä rahoitettaisiin CIA:n toimintaa, niin millä muulla sä näet, että CIA:n toimintaa rahoitettaisiin? No siis voisin, en tunne, niin kuin, eihän kuin hän ole mitään julkisia tietoja, että millä ne kaiken kaikkiaan rahoittaa, mutta varmasti millä nyt rahaa tehdään, siis ihmiskaupalla, asekaupalla, siis venetsialaisethan teki sitä muun muassa orjakaupalle, ne oli niin kuin maailman lain orjakauppiasjärjestö, että eihän ne ole mitään kauniita asioita eikä puhtaita asioita, että ennemminkin mä luottaisin sitten siihen sotilastiedustelupalveluun, mutta se ei ole niin näkyvässä roolissa Yhdysvalloissa, että, siis juuri julkisesti, että varmaan pinnan alla tekee paljonkin. Mutta. Tiedän, että jätetään taas jälleen kerran varmaan jotain kätketty valta jäävuoriseminaari, siis siitä lisätietoa jaavuori.fi, eli jaavuori.fi, niin sieltä löytyy lisätietoa, jos jotkut kiinnostuu tässä. Tosi mielenkiintoista. Ajattelin silti kysyä Tuomas vielä sulta, että pystyttiinkö suomalaisten mieliä CIA mukaan hallitsemaan? Kaikkien mieliä pystytään hallitsemaan. Ne on ihan käsittämättömiä ne kokeet, sosiologiset kokeet, mitä CIA rahoitti. Ja mä tuun muutamista kertomaan, siis aivan kaistapäisiä kokeita tuossa. Anna joku yksi esimerkki. Ne on kyllä niin mehukkaita, että mä en tiedä, että ne löytyy kaikki netistä, mutta siis sanotaan, että osalla on tekemistä muun muassa JFK-murhan kanssa. Et siellä käytettiin osittain ohjelmointia hyväksi. Sitten on sellainen tapaus kuin Charlie Manson varmaan useampi tuntee. Eli tämä oli tämä tosi traaginen tapahtuma Yhdysvalloissa, missä tällainen kulttiheimon johtaja niin sai ihmisiä valtaansa ja sitten he tekivät hirveitä murhia. Ja Manson saattaa olla yksi MK Ultran pieleen mennyt koe. Okei, no sitten liittyy paljon tämmöisiä teorioita, ajattelin sulta tässä jatkumona kysyä. Olen nähnyt vaan siis netissä tullut vastaan esimerkiksi muistaakseni jotain, että jotkut Hollywoodin näyttelijät olisivat esimerkiksi MK Ultra-ohjelman tuotoksia tai artistit, niin mitä sä oot mieltä tämmöisistä teoriasta? Siis toi on niin hankala lähteä purkaa, että kuka on ja kuka ei. Mä en tiedä, onko missään sellaista virallista dokumenttia, jossa pystytään niin kuin, tai jossa todetaan, että sinä olet täysin johdettavissa. Me pystytään vaikuttamaan ihmisiin, heidän mielipiteisiin, heidän käyttäytymiseen jossain määrin. Se on helpompaa silloin, kun se on ostokäyttäytymistä tai jonkun tärkeän asian ympärillä mielipiteitä pyöritellään tiettyyn suuntaan, koska ne on sellaisia, mihin investoidaan tunteella. Mutta se, että esimerkiksi saataisiin aikaiseksi murhaajia tai jotakin niin kuin luokkaa suurempaa, niin sitä ei niin kuin dokumenteista löydy. Et se jää sitten oman mielikuvituksen varaan, että mitä siitä rakentaa. Mä tiedän, että artistipiireissä käytetään paljon erinäköisiä käsisymboleja ja vaikka ja mitä, mutta sitten siinä on se ongelma, että ne on vähän niin kuin pop ja rock ne symbolit. Ja sitten sä oot niin kuin osaksi mukana jotain sellaista yhteisöä, mistä sä et välttämättä tiedä yhtään mitään, mutta sitten kaikki näyttää jotain yhtä silmää tai vastaavia. En mä sano sitä, etteikö ne voisi olla jotakin, mutta mä uskon, että niistä on suurin osa on ihan vaan pelkkää fuulaa. Ja niillä nimenomaan kontrolloidaan niitä katsovien mieltä ja saadaan huomio keskittymään johonkin sellaiseen, että ehkä he on niinku palkkalistoilla, missä heille sanotaan, että nyt tälleen näin johonkin. Ja sitten ihmiset keskittyy vain ja ainoastaan siihen ja sitten perhojen takana tapahtuu taas vaikka mitä. Joo, mä muistan yhden podcast-jakson, missä mä taisin itsekin ihan vaan silleen niin kuin pääty mun kädet tuommoiseen kolmioasentoon ja joku olisi potannut heti, että Kemppe on vapaa, muurari. Mikko Kemppe Ultra. Kyllä. Joo, no on kyllä mielenkiintoista. Ihmisten manipulaatiosta sen verran, että
väittäisin, että jokainen ihminen ajattelee, että muuhan ei sitten pysty manipuloimaan, mutta todellisuudessa, just kun on tutkittu erinäköisiä menetelmiä, niin suurin osa meistä, väittäisin, että 90% ihmisistä menee täydellisesti halpaan ja alkaa niin kuin ikään kuin toistaa valheita totuutena. Ja siis noin 30% ihmisistä on semmoisia, jotka niin kuin käytännössä täysin hypnotisoitavissa vain sillä, että annetaan piiloviestejä ja toistetaan niitä. Ja sitten ne ihmiset alkaa käyttäytyä niiden viestien perusteella ilman, että ne edes ymmärtää sitä. Ilman, että ne tajuu tekemään sieltä. Tästä on niin kuin hyviä kokeita, niitä löytyy sekä psykologisesta kirjallisuudesta että ihan siis YouTube-videoitakin löytyy. Ja sitten on niin kuin, siis kaikki tämmöiset käsitteet, esimerkiksi niin kuin ryhmäajattelu, niin siis se on todella vahva on se, että se, mitä valtaosa ihmisistä on mieltä, niin loput suurin piirtein haluaa olla samaa mieltä, vaikka ne ei olisikaan, koska ne haluaa ikään kuin olla vaan mukana. Ja siis se kuulostaa viattomalta jutulta tai vähäpätöiseltä, mutta sillä se on ärryttömän suuri psykologinen voima. Ja sitten kognitiivinen dissonanssi, mikä on se, että niin kun sä ostat jonkun ajatuksen, niin sä et luovu siitä, vaikka sen asian, niin sanotaan nyt vaikka piikeistä, että vaikka nyt THL sanoisi, että no tämä olikin vakuusetusta, että ei olisi pitänyt tehdä, niin ihmiset ei silti usko sitä, kun on jo ostanut. Se on kognitiivista dissonanssia. Ja tämä on pelottavaa, miten helposti meitä massana niin kuin joudutaan harhaan. Mieleen Anna-Linnasta pakko sanoa, kun sä halusit jonkun esimerkin jostakin, niin 1900-luvun alkupuolella CIA:n arkistoista löytyy ehkä ensimmäiset todisteet tällaisista kokeiluista. Tosin ne ei ollut niin kuin CIA:n käynnistämiä, vaan siinä oli ihmiset ollut fiksuja. Niin oli tällainen painofirma, joka möi paperia yrityksille, joilla oli siis kivijalkamyymälöitä kadun varrella. Ja he möi sellaista paperia, mikä oli valkoinen, mutta siihen paperiin oli printattu teksti. Silleen, että sitä ei niin kuin, se oli niin kuin subliminaali se viesti, siinä luki osta tai katso tätä tai vastaavaa. Ja niissä kivijalkamyymälöissä niin myynti nousi. Ja ollaan käytetty niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa jo sitä, pyritään kohdentaa hallintaa johonkin tiettyyn ihmiseen. Tässä oli niihin asiakkaisiin, jotka tuli sisään myymälöihin. Ja sitten tätä kehitettiin eteenpäin ja eteenpäin. Sitten tuotiin subliminaalit viestimiset muun muassa mainoksiin sun muissa, muihin elokuviin ja piirrettyihin. Sitten siellä saattoi lukea, että osta velkakirjoja ja vastaavaa. Tutkittiin, että saadaanko tällä aikaiseksi jonkinnäköistä kansanrynnäkköä. Joo, tähän väliin voisi markkinoida omakin jaksoa. Tein semmoisen jakson Juha Kinnusen kanssa 5G-teknologiasta ja kaikkeen, vähän niin kuin kaikkea tähän uuteen teknologiaan liittyen, niin kannattaa käydä katsoa se kanssa, jos siinä vähän sivuttiin kanssa vähän, että mihin nykyteknologia kenties kykenee, niin jos tähän liittyen joku kiinnostaa, niin käykää katsoa se jaksolinkkaa sen tuohon alas kanssa. Tässä oli vasta alustusta lauantain ohjelmasta. Teillähän on sitten vielä sunnuntaina ohjelmassa CIA:n valvovan silmän alla. CIA:sta ollaan vähän tässäkin puhuttu. Tampere salaseurojen rakentama, okei. Okay. Ja hekin ovat vain nappuloita laudalla, eli vallan sisäkkäiset ympyrät. Mielenhallintaohjelmat tuossa mainitsinkin historian kirjoituskontrollivälineenä. Ja katse tulevaisuuteen, mitä seuraavaksi. Niin mä ajattelin tästä katse tulevaisuuteen -osiosta, niin miten te näette, että nyt tämänkin perusteella ja sen kaiken perusteella, mitä te olette tutkinut, niin mihin tässä ollaan menossa? Toi onkin triljoonan dollarin kysymys. Mä oon keskittynyt niin suuresti niihin työkaluihin, millä tässä saadaan aikaiseksi asioita, että mä oon ehkä sokaistunut ensinnäkin sille, että mihin tässä pyritään, millä aikataululla. Ja jos oletetaan, että nämä kaikki työkalut on käytössä, niin mitä me pystytään niin kuin tekemään näiden asioiden estämiseksi? Tarviiko meidän estää jotain?
onko meillä asiat paremmin, jos me annetaan asioiden vaan tapahtuu, vai onko se niin, että meidän on pakko taistella sen oman itsemääräämisoikeuden puolesta? Mä oletan, että vastaus tähän on, että kyllä meidän täytyy taistella. Mutta koska tämä on niin suuri keitto, niin se on yksittäiselle ihmiselle hyvin vaikea hahmottaa sitä millään tavalla. Koska jos me mietitään sitä, meillä on niin kuin meidän selviytymistaistelu ei välttämättä ole enää sitä, mitä se on niin kuin ollut ennen, vaan se on muuttunut siihen, että me taistellaan ei niinkään luontoa vastaan sitä, että meillä on ruokapöydässä, vaan me taistellaan ylikansallisia yrityksiä vastaan, joilla on niin kuin huippupsykologeja käytössä, jotka vain ja ainoastaan rakentaa tuotteita ja applikaatioita ja meidän arkea sillä tavalla, että me ollaan niin kuin labyrintissä, missä meillä on palkintoja tiettyjen etappien niin kuin välimatkojen päässä toisista ja me ollaan onnellisena siellä. Niin se niin kuin, kyllä mä tiedän, että tässä pitää huutaa sotahuuto, mihin kaikki herää, mutta niin kuin, se saattaa olla hyvin vaikeaa, koska ne työkalut itsellään, no tämä on yksi työkalu, että tuodaan näitä asioita esille ja herätetään keskustelua ihan eri tavalla kuin mitä ehkä saisi tehdä, niin siinä on yksi suuri työkalu heräämiseen. Mut mä en tiedä, mihin tämä on menossa. Se ei ole mulle ollenkaan selvä. Tämä on tietysti vaan mun mielipide, mutta mä jotenkin olen niin kuin aistinut Davosin ja Soroksen suunnalta jonkinnäköistä paniikkia. Ja mä ymmärrän hyvin, että tämä homma nyt ei ole mennyt ihan niin kuin putkeen. Tässä on tapahtunut liian paljon yllätyksiä, jotka on niin kuin pakottanut ikään kuin nopeuttamaan agendan tahtia, mitä nämä meillekin niin kuin avoimesti julkistetut agendat on pyrkinyt tekemään, mutta ne joutuu tekemään niitä niin nopeasti, että ne tulee menemään täysin karilleen. Et silloin kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin kuin totesin heti alkuunsa, että tämä on niin kuin semmoinen aihe, että tämä on psykologisesti liian vaikea aihe, että ihan turha yritäkään niin kuin yrittää selittää siitä mitään kenellekään, mutta silloin mä kirjoitin yhden artikkelin Facebookiin, missä mä lainasin sitä amerikkalaista taloustieteilijää, joka musta kertoi hyvin siitä, että miltä nyt tämä homma näyttää ja siihen näyttäisi nyt, että me ollaan menossa ja se on yksinkertaisesti niin, että ensinnäkin niin kuin petrodollari romahtaa, mikä tarkoittaa sitä, että Yhdysvaltain ne kaikki pilarit, minkä varaan on rakentanut painamalla tyhjästä rahaa ja sillä rakentanut niin kuin omaa hyvinvointia, niin se on vaan yksinkertaisesti loppuu. Ja se loppuu sen takia, että G7-maiden ulkopuolella oleva maailma niin on saanut nyt tilaisuuden irtautua dollarista. Ja jopa Afrikka on niin kuin suunnitelmassa omaa kultakantaa perustuvaa rahaa. Ja Venäjähän on tehnyt jo vuodesta 2005 sitä, että ne on siirtymässä kultakantaa. Kiina on tehnyt sitä samalla tavalla, mutta siinä on ehkä vähän erilaiset taustat. Joka tapauksessa pohja on Yhdysvaltain petrodollarilta kadonnut, mikä tarkoittaa suuriin vaikeuksiin. Ja sitten taas niin kun meidän energiapolitiikka niin tulee yksinkertaisesti tuhoamaan EU. Siis mä en usko, että tämä jatkuu kauan. Siis Italia on ensimmäinen, joka lähtee. Mä en tiedä, milloin Suomi sitten tajuu. Suomihan ei voi yksin irrota, koska ne vastatoimet olisivat liian rajuja, mutta se, että siinä vähän niin kuin kun irrottauduttiin Venäjästä aikanaan, niin pitää olla se oikea hetki, milloin ne lähtökäskyn tekee. Nyt tällä hetkellähän siis poliitikothan siis kiroisi mut, jos ne niin kuin kuuntelisi tätä juttua, että ei tämmöistä saa puhua, mutta siis me ei pärjätä ilman Venäjän energia yksinkertaisesti. Siis ennen kuin me saadaan rakennettu uusiutuvat energiat, niin tarpeeksi paljon ydinvoimalla tai mitä tahansa, niin sitä ennen pelkästään ihmisille ei ole kylmä, vaan myöskin yrityksille tulee tosi kylmä. Ne lähtee muualle tai
tai lopettaa, koska ilman energiaa ei suuret yritykset, suuret teollisuusyritykset voi toimia yksinkertaisesti. Ja eikä ne ole vain suuret yritykset, vaan tota, niin kuin lähtien siitä, että vaikka ravintolat, niin kuin moni ravintola pärjää nykyisellä energiahinnalla. Mä en usko, että se on niin kuin kovinkaan tulevaisuuden ala tällä hetkellä. Ja tämä koskee vähän niin kuin kaikkea. Ja siis mikä on tähän ratkaisu? Ei se ainakaan ole se, että tota niin toivotaan, että uusiutuvasta energiasta tulisi nopeasti tässä tämän ongelman täytty. Se ei vaan toteudu. Ja Italiassa näkee aika hyvin. Italia on tuonut tota niin Venäjältä kaasua niin paljon kuin ikinä ehtinyt. Koska Italiasta on aikamoisia opportunisteja ja ne tulee tekemään liikkeet ensimmäiseksi. Niillä on myöskin isommat niin kuin velkataakat, joiden kanssa ne ei kyllä niin kuin tule selviämään, eikä varmaan mikään muukaan maa tule selviämään. Mä luulen, että kuvio hajoaa omaa mahdottomuutensa. Ja sitten alkaa uusi maailma, sitten aletaan rakentaa uusi lähtökohta. Suomalaisilla on sinänsä niin kuin loistava tilanne. Jos meitä vain johtaa sellaiset ihmiset, jotka ajattelee Suomen etua, niin me ollaan energiariippuvaisia, tai siis energiaitsenäisiä. Meillä on niin kuin ruokaitsenäisiä. Et meillä on kaikki tässä maassa, mitä tarvitaan suomalaisten elättämiseen. Se ei ole niin kuin... Se vaatii vähän järjestelyä, mutta se ei ole mikään ongelma. Ja Suomi pystyisi kukostamaan niillä. Mutta se, mikä nyt on tällä hetkellä, mikä tekee mahdottomaksi itsenäisestä toiminnasta, on se, nämä sidokset, mitkä meillä on. Siis me ollaan rakennettu semmoiset sidokset, joilla me ollaan luovutettu jo itsenäinen päätäntävalta. Ja se itsenäinen päätäntävalta pitää tavalla tai toisella hankkia takaisin, että me voidaan pärjätä. Tämä on mun näkemys niin tulevaisuudesta. Mun on pakko selventää, ettei kenellekään jää epäselväksi se, mitä mä tarkoitin äsken sillä, että pitääkö meidän tehdä tai tarviiko meidän tehdä. Se ei tarkoita sitä, että mä kannatan The Great Resettiä, vaan nimenomaan niin kuin Alexander tuossa hienosti sanoi, se mitä mä tarkoitin oli se, että aina ei tarvitse tehdä asioille mitään, koska nämä mahdottomuudet niin ne takertuu ja kaatuu omiin jalkoihinsa. Et se voi olla joskus parempi vaihtoehto kuin se, että lähtee sotahuudolla huutamaan. Se on niin kuin täysin epäselvää mulle vielä, että mikä strategia tällaisessa on se kannattavampi. Mut mä nyt kannatan joka tapauksessa sitä, että keskustellaan asioita auki ja tuodaan asioita valoon, niin ehkä se sitten nopeuttaa vaikka niiden instituutioiden kaatumista, jotka tässä pyrkii inhottavia olemaan. Historia opettaa, että yksikään vallankumous ei ole johtanut demokratiaan. Se on johtanut aina diktatuurin vahvistumiseen. Et ne on organisoituja, siis niin Ranskan vallankumous kuin Venäjän vallankumous kuin kaikki pienemmätkin vallankumoukset. Ne on siis manipuloituja tapahtumia, joissa lopputulos on se, että se järjestelmä romahtaa ja ne samat tahot, mitkä on ennenkin pyörittänyt, niin pääsee aloittaa puhtaat pöydät. Sen takia mä en missään nimessä kannata mitään vallankumousta Euroopassa. Meidän pitää päinvastoin siis antaa tämän mahdottomuuden kaatua siihen mahdottomuuteen ja sitten lähteä rakentamaan niin kuin ihmisten kesken uutta tulevaisuutta, joka on sitten paljon parempi kuin nykyinen. Tämä voisi olla aika hyvä tämmöinen taitekohta sitten näihin sanoihin tunnelmiin. Niin voisi vielä kysyä teiltä loppukysymykset. Mutta vielä kerran tosiaan jäävuoriseminaari, eli kätketty valta, 1.10. ja 2.10. jaavuori.fi, sieltä löytyy lisätiedot. Tässä vaiheessa Tuomas ja Alexander, oikein paljon kiitoksia jälleen kerran, niin kuin saisi olettaakin, niin mielenkiintoiset keskustelut saatiin kehitettyä, ja jäävuoriseminaarissa sitten vielä paljon lisää. Sinne mä kuulin Tuomas ennen kuin aloitettiin, että siellä on melkein jo tässä vaiheessa, nyt kun tätä nauhoitetaan, niin loppuun myynty liput, mutta käykää tsekka, siellä on teillä muitakin seminaareja tulossa tässä, jos tänne ette onnistu ostamaan lippuja, mutta
Tässä vaiheessa, hei, kiitos kaikille katsojille ja muissa kuuntelijoille, niin kuin aina painakaa tykkäysnappia, jos tykkäätte, ja laittakaa jakoon omassa sosiaalimediassa, jos haluatte herättää keskustelua, ja keskustelkaa, kommentoikaa, mitä te olette mieltä, mitä mieltä olette, mitä tulee tässä tapahtumaan seuraavien vuosien aikana. Olisi todella mielenkiintoista tietää myös kaikkien teidän kommentit, näkemykset, mielipiteet. Mutta näin loppumaan aina tykännyt kysyä, niin aloitetaan vaikka Toomaksesta, että jos pitäisi joku yksi toivomus, kehotus Kemppi Podcastin katsojille ja kuuntelijoille esittää, niin mikä se voisi olla? No joo, sen verran tuosta tapahtumasta, eli se lipputilanne tällä hetkellä on, siellä on noin 2/3 lipuista mennyt, eli vielä mahtuu. Meillä on noin 110 hengen auditorio, eli tällä hetkellä puhutaan noin 70 osallistujasta suurin piirtein, ja sellaisia aiheita, mitä tässä ei vielä mainittu, niin mä tuun puhumaan esimerkiksi pankkijärjestelmän tai Federal Reserve Systemin niin kuin sen rakentamisesta ja JP Morganista ja siitä, mitä siellä oli takana. Ja ehkä se, mihin mä haluaisin lopettaa tällä kertaa, mä joudun lainaamaan erään henkilön, edesmenneen henkilön sanoja. Hän oli FBI:n entinen pitkäaikainen johtaja J. Edgar Hoover, joka kuolin vuoteellaan mielestäni ehkä paljasti jotakin, koska hän oli ollut tämän kaiken keskiössä tuossa noin 50-60-luvulla. Niin hän sanoi ympäripyöreästi näin, että me olemme kulkeneet tätä tietä jo melkoisen kauan. Ja jos tämä meidän unitilamme jatkuu entiseen malliin, niin me saatamme joutua kasvokkain sellaisen ja niin hirvittävän todellisuuden kanssa, että me ei olla voitu edes uskoa, että sellaista voisi olla olemassa. Niin nämä on mielestäni aika painavia sanoja isolta mieheltä isossa roolissa. Ja mä olen täysin samaa mieltä siitä, että meidän tulee kehittyä joka hetki, joka päivä. Meidän täytyy tehdä itsestämme huomiseksi aina parempi versio. Se takaa sen, että me selviydymme. Kiitos Tuomas noista. Alexander. Joo, mulla on lyhyt viesti on se, että elättäkää toivoa, pitäkää yllä toivon liekkiä, koska tästä tulee ihan hyvä. Toivossa on hyvä elää, se pitää vahvana ja itse asiassa pitää toimeliaana. Et vaikka nyt tässä voi olla niin kuin erinäköisiä haasteita lähiaikoina, niin loppujen lopuksi se päätyy hyvin. Ei kannata niin kuin masentua eikä vaiota epätoivoa päinvastoin. Tämä on se meidän mahdollisuus. Joo, näihin sanoihin, näihin tunnelmiin. Tuomas, Alexander, iso kiitos vielä vierailusta jälleen kerran. Ja ei muuta kuin mennä näillä sanoilla seuraavaan Kevy-podcastin jakso.